Tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa mulla on kaksi vierasta, eli Toni Enholm ohjaaja Pikkupojat kesäteatterinäytelmästä ja Petteri Kallonen näyttelijä samaisesta kesäteatteriesityksestä. Tervetuloa teille molemmille. Are you listening? Damn. Kiitos. Ja aloitetaan sen verran, että miten Toni päädyit Pikkupojat näytelmän ohjaajaksi? No, prosessihan oli oikeastaan semmoinen, että jo muutama vuosi sitten mä laitoin sähköpostia tuonne teatteriprovinssiin Suomisen Sepalle ja niin kerroin, että olisin kiinnostunut joskus tulee heille ohjaamaan ja sitten Seppo vastasi minulle silloin, että katsotaan, mitä voidaan tehdä. Että kiitos yhteydenotosta. Tähän oli yhtenä pontena oli se, että 2019 mä tein päätöksen, että mä lopetan Raision teatterin puheenjohtajuuden, jossa mä olin ollut 12 vuotta puheenjohtajana sitten siihen mennessä. No, sitten tuli valitettavasti nämä koronavuodet 2020-2021, ja mä luulin jo, että asia on unohdettu, että sitä ei niin kuin koskaan niin ei tule keikkaa provinssiin, mutta tuossa viime syksynä, joskus lokakuussa, otti uudestaan yhteyttä ja ehdotti tai kysyi, että olisinko mä vielä käytettävissä ja olisinko kiinnostunut, ja vastasin, että totta kai, ja sitten tavattiin heidän kanssaan siellä provinssissa. Me puhuttiin Sepon kanssa ensiksi puhelimessa pitkään, ja sitten kun me tavattiin provinssin siellä teatterilla, niin sitten päästiin yhteisymmärrykseen, että olisi kiva lähteä tekemään yhdessä näytelmää, ja he tarjosivat mulle sitten tätä Pikkupojat-näytelmää, ja sanoin, että olen valmis lähteä tekemään sitä näytelmää. Selvä. Sitten vähän samantapainen kysymys Petterille, että mistä sinut keksittiin tähän näyttelijäksi ja mitä kautta? Että tuliko se näiden, jotenkin sun näiden näytelmäharjoittelijoiden tai opiskelujen kautta? No, itse asiassa joo, mä käyn yhden näistä Pikkupojat näyttelijöistä Maunon kanssa samaa teatteritaiteen kurssia, ja hän oli mulle kertonut, että hän oli hakenut roolia tästä kyseisestä näytelmästä, ja hän oli saanut, ja mulla oli siinä kohtaa vielä vähän toiset suunnitelmat, että mitä mä rupesin tekemään liittyen myös näyttelemiseen, mutta sitten mulla tuli yksi päivä semmoinen hinku, että ei hitsi, että niinku, mä oon nyt komeasti puoli vuotta melkein myöhässä niistä koekuvauksista, en nyt ihan, mutta monta kuukautta, ja otin sitten puhelimen kauniiseen käteen ja ihan soittamalla kysyin, taisin olla Seppo Suomiselle ja kaksi kenelle soitin, mutta hän ohjasi mua sitten oikeaan paikkaan ja kysyin vaan, että onko kaikki paikat täytetty. Okay. Ja sitten sanottiin, että siinä vaiheessa oli vielä vissiin kaksi paikkaa ainakin tyhjillään, oli tämä Yskäsen rooli ja Jäpälän rooli, ja puhuttiin puoli tuntia siinä puhelimessa, ja mä innostuin todella paljon siitä Jäpälän roolista, ja he oli ainakin, kenen kanssa puhuin puhelimessa, oli todella iloinen siitä, että otin yhteyttä, ja sellatti se sitten meni, että otin itse yhteyttä, ja tässä sitä sitten ollaan. Tässä sitä ollaan. Hei, sitten molemmille kysymys ensin Tonille, niin millaisilla fiiliksillä valmistaudutte kesäteatteriin, tähän nimenomaiseen kesäteatteriin esitykseen? No tietenkin suurella, tällä hetkellä täytyy sanoa suurella innolla, mitä lähemmäs nyt ollaan tulossa tätä kyseistä juttua. Että tämä on ollut pitkä syksy odottaa tavallaan, että ihan mielenkiinnolla. Okei, kuva heilahti vähäksi aikaa ympäri, mutta sieltä se tulee. Minkälainen Petteri sun fiilikset on nyt, että minkälaiset jännittävät tai yleensä? Siis joo, pystyn kyllä komppaamaan Tonia tuossa, että nyt kun lähestyy toi kevät ja kesä ja treenitkin alkaa kohta siihen tulemaan, niin kyllä on innoissaan ja ollut aika pitkä talvi jopa niinku sen suhteen, että niinku toi on kuitenkin niin iso ja kiva prokkis, mihin pääsee mukaan, niin innolla odottaen, ja kyllä kuule, kalenteri näyttää siltä, että kohta ollaan jo
tuolla Matilderaalissa, että ei siihen kauan kauan enää mennä. Okei, joo. Hei, mitä odotuksia teillä on niin kuin kaiken kaikkiaan kyseisen kesäteatteriesityksen suhteen? Toni vaikka ekaksi. No tietenkin mä toivon, kaikkihan kesäteatterien tekijät toivoo, että olisi hyvä kesä. Kyllä. Eli että olisi lämmintä, aurinkoista, ihmiset liikkuisi, tulisi katsomaan, ihmiset olisi kiinnostuneita tästä näytelmästä. Tietenkin sitten, jos mä ajattelen niin kuin työryhmän kanssa, työryhmän suhteen, tämä on nyt mulle ensimmäinen kerta, kun mä oon Matilde Dahlén ohjaamassa tai yleensäkin niin kuin teatteriprovinssiin. Nämä kaikki näyttelijät on mulle uusia tuttavuuksia, eli toivon, että meillä on semmoinen hyvä meininki, hedelmällinen yhteistyökuvio ja että tietenkin, että onnistutaan. Ja se, että tavallaan se on kaikkia osapuolia tyydyttävä kokemus. Ja että kaikilla tulee olemaan sellainen niin kuin hyvä kesä. Että koska suurin osa näyttelijöistä kuitenkin uhraa suurimman osan vapaa-ajastaan tämän jutun tekemiselle, niin kyllä mä tietenkin toivon, että se saa siitä myös sitten jotain itselleen, että se ei ole vaan silleen tunnu liian raskalta uhraukselta. Niin kuin. Kyllä, kyllä. Mites Petteri, minkälaiset odotukset sulla on? No silloin oikeastaan, kun mä tätä hain, niin mä pyysin nimenomaan niin kuin ylipäätänsä laajalla skaalalla niin kuin näyttelemiseen liittyen niin vastuuta ja haastetta. Ja nyt mä koen, että mulle sitä on nyt tarjottu ja siihen olen nyt astunut. Ja nimenomaan sitä, että kun mä haluan kasvaa ja ruokkii itseäni näyttelijänä, ja sit, jos sä haluat parantua, niin kyllä mä koen silleen, että enemmän tulee haastetta, enemmän tulee vastuuta, niin tietynlaiset levelit koko ajan nousee. Et ihan innolla odottaen tätä. Hyvät odotukset. Hyvä, hyvä. Hei, semmoinen kysymys tämä voi olla, mä en tiedä, onko sä Toni vielä päättänyt, tai kuka päättää sen, milloin harjoitukset alkaa Matilderaalissa? Katsotaan nyt, mä olen tehnyt harjoitusaikataulun nyt näyttelijöille, eli me aloitetaan huhtikuun 19. päivä, aloitetaan tämän näytelmän harjoitteleminen. Seppo laittoi sähköpostissa mulle muutamia päiviä, jolloin me voidaan harjoitella teatteriprovinssin tiloissa, varsinkin jos nyt kevät on kylmä tai kostee, mutta periaatteessa ajatus on se, että me aloitettaisiin mahdollisimman pian sitten Matilde Dahlessa. Et voi olla, että 19. päivä jo aloitetaan tai sitten aika pian sen jälkeen. Okei, okay, joo. Joo, mä mietin itse, että toivottavasti mä pääsen joku harjoitus katsomaan jo silloin, kun jos te harjoittelette täällä provinssin tiloissa, mutta toki tuun sitten ainakin muutaman kerran sinne Matilde Dahlin katsomaan. Hei, sitten Toni, tämmöinen aika erikoinen kysymys tietyllä tavalla. Onko sulla mitään odotuksia yleensä näyttelijöiden suhteen, ja varsinkin nyt tässä, kun on Petteri epäilän rooli hahmona, niin millaisia odotuksia sulla on Petterin suhteen? Petterin suhteen vai? Itse asiassa mehän nyt ollaan nähty Petterin kanssa nyt pari kertaa tässä. Joo. Mehän luettiin, oliko se nyt tammikuussa, me luettiin tämä näytelmä läpi. Ja niin kuin nähtiin ensimmäisen kerran työryhmän kesken, niin kuin, että kaikki oli paikalla. Ja tavallaan se, mitä mä sanoin silloin siellä kokoontumisessa ja mitä mä oon niin kuin sanonut aikaisemminkin, kun on Petterin kanssa tästä roolihahmosta puhuttu, niin on se, että lähtisi rakentamaan sitä yhdessä, lähdetään rakentamaan sitä niin kuin oman näköiseksi, että Petteri ei plakioisi tai ei lähtisi hakemaan sitä roolia niin kuin Vesa-Matti Loirin kautta, joka teki siinä elokuvassa sen roolin, koska tämä ei ole se elokuva, tämä on se näytelmä. Eli me tehdään näytelmäversiota. Ja itse asiassa siinä tammikuussa niin me keksittiin jo yksi hyvä vitsi siihen näyttämölle kesän juttuun varten. Eli tämä on just sitä, mitä mä sanoin silloin siellä tammikuussa, kun luettiin tekstiä ja mitä olen aikaisemminkin puhunut, että mulla on ideoita, mulla on ajatuksia, mihin suuntaan mä haluan roolihahmoa rakennettavaksi, mutta se, että sitten kun näyttelijä itse syöttää tai
kehittää jonkun hauskan jutun, niin jos se on mun mielestä sellainen, että se sopii siihen kokonaisuuteen, niin kyllä me otetaan se käyttöön. Niin kuin nyt tämä vitsi, joka me kehitettiin Joo. tammikuussa. Okei. Ehdottomasti. Okei. Siis mulla oli seuraava kysymys tulossa, mutta se melkein vastasitkin siihen. Eli käsikirjoitus voi periaatteessa muuttua tässä matkan varrella? No ei se kauheasti muutu. Kyllä me pidetään kiinni siitä käsikirjoituksesta, eli vitsien osalta tietysti voi tulla jotain. Joo, siis kyllä me lisätään sinne tämmöisiä tilanteen päällä olevia sellaisia Joo. vitsejä, joita ei ole käsikirjoitukseen kirjoitettu sisälle. Että niitä tulee varmasti olemaan lisää, koska se on juuri sitä, mitä mä tarkoitan sillä, että me tehdään oman näköinen esitys. Eli käsikirjoitus on materiaalia, jota me käytetään, mutta se, että jos meille syntyy siellä tekovaiheessa joku sellainen, että tähän kohtaan sopisi hyvin esimerkiksi tämmöinen homma, että toi seinä kaatuu, niin kyllä me semmoinen siihen sitten laitetaan, jos se on mahdollista. Kyllä, kyllä. Toi Petteriltä vielä ennen viimeistä kysymystä, niin samanlaiset tämmöiset, vähän niin kuin, ei odotukset, mutta ajatukset siitä, että miten sä olet niin kuin uppoutumassa tähän rooliin. Sitten tietysti Toni antaa sulle suuntaviitat, käsikirjoitus antaa suuntaviitat, ja niistä me ei voi tietenkään puhua vielä yhtään mitään, mutta minkälaisin niin kuin kaiken kaikkiaan fiiliksin lähdet nyt tästä eteenpäin? Niin, no kyllä mä luulen, että se homma alkaa pikkuhiljaa rakentua siitä, kun me ruvetaan treenaamaan. Että kyllä me nyt varmaan ollaan jonkun verran yhtä mieltä siitä, että kun kyseessä on tämmöinen upseerismies, niin hän ei ole välttämättä mikään semmoinen hyssyttelijä, joka kuiskailee, voisin ainakin kuvitella, voin olla väärässäkin, mutta mä luulen, että ne rakentuu aika lailla itsestä sitten, kun päästään treenaamaan, mutta koitan tehdä parhaan ja kuuntelen ohjeita ja neuvoja ja kyllä mä luulen, että me saadaan rakennettua aika hyvä hahmo niin sanotusti. Okei. Sitten vielä viimeinen kysymys, että miksi ihmisten kannattaisi mennä katsomaan tätä teatteriesitystä nimenomaan tuonne Matilde Dahliin? Miljöhän on tietysti aivan huikea ja toivotaan tietysti hyvää kesää. Mitä Toni, minkälaisia ajatuksia? Miksi? No miksikäs ei, huono vastata. Miksikä ei? No tavallaan pitää myydä. Se, että tässä on nyt joku aikaa mennyt siitä, kun se elokuva on tullut. Tavallaan se, että me eletään vielä semmoisessa nostalgian muisteluvaiheessa siihen niin kuin Vesa-Matti Loiria kohtaan sekä myös Simo Salmista ja Spedeä kohtaan, niin tavallaan tämä on kunnianosoitus heille, vaikka me tehdään oman näköinen juttu. Se on kappale tietynlaista suomalaista kulttuurihistoriaa. Tämä ei nyt välttämättä ole mitään Aleksis Kiveä tai Eino Leinoa, mutta se, että tämä on niin kuin sellaista modernia rillumarei-huumoria, mikä on mennyt kansaan, mikä on ollut hyvin suosittua kansan keskuudessa. Arvostelijat ei ole ehkä siitä niin välittänyt tai pitänyt sitä kovinkaan korkeatasoisena, mutta se, mikä menee kansaan ja yleisöön, niin se on hyvää, ja sitä ei pidä niin kuin väheksyä missään suhteessa. Ja sen takia, että kyllä tätä kannattaa tulla katsomaan senkin takia, että kyllä tämä on niin kuin mietitty tämä valinta. Että kyllä niin kuin Seppo ja Joonas on varmaan miettinyt tarkkaan, että minkä näytelmän he sinne Matilde Dahliin valitsee, koska he tuntee sen paikan. Kyllä, kyllä. Joo. Mä oon itse käynyt tankki täyteen esityksen katsomassa tässä joku parisen vuotta taaksepäin tai mitä siitä oli. Mitäs Petteri, sä et ole käynyt Matilde Dahlissa paikalla ollenkaan? Niin, en ole käynyt ikinä katsomassa teatteriakaan ollenkaan tähän liikkeelle, mutta miksi kannattaisi ihmisten tulla katsoa niin mielestä? No, en mä tiedä, siis kaiken puolin hauskaa ja humoristista ja varmasti tunteita ja varsinkin nauroa herättävää esitystä on tiedossa, ja mun mielestä huumori puree aina yleisöön, ja sitten kuitenkin Matilde Dahl on paikkana semmoinen, mihin tulee paljon mökkeilijöitä.
varsinkin pääkaupunkiseudulta, niin sitten kun on kyseessä vielä vähän tämmöinen mökki, rajanaapuri, homman riidat tai semmoinen, mikä siinä on, niin se, tuo ehkä, se on ehkä oikeassa paikassa järjestetään liittyen tähän hommaan. Ja en mä tiedä, siis mun mielestä, niin kuin Tonikin tuossa sanoi, että kolmen legendan muistoa kunnioittain, niin tämä on todella hieno prokkis ja nimenomaan ehkä tämä, tämä on kesäinen, nimenomaan kesäinen kesäteatteri, koska mökki. Joo, joo, ja tämä, hei oikeasti kiitoksia molemmille teille, että pääsitte mukaan tähän, tähän ja nähdään ehkä harjoituksissa jossain vaiheessa ja ne, jotka on tänne asti katsoneet, pistäkää kanavaa tilaukseen, Petterin kanavakin löytyy tuolta sopivien linkkien päästä, niin kiitoksia teille oikein paljon ja palataan asioihin ehkä tämänkin puitteissa vielä uudelleen. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.